omaavia ihmisiä. Täällä on muutamilla pensselit mukana. Tarjotkaa heille viinaa. Ehdottomasti. Me vaihdettiin tuossa Twitteri-kaverini Iiro Rantalan kanssa niinku twiittejä. Iiro on tällä hetkellä Hollannissa keikalla. Ja mä sanon, että me ollaan Kajaanissa ja me vedetään tämmönen biisi, että vittu vedä perässä. Kukaan ei uskalla tehdä tätä. Te varmaan muistatte Pensselisedän. Kukaan ei muista. Minä toivoisin, että tällä hetkellä en muistaisi. Tää on ihan mahtavaa, mutta olkaa henkisenä tukena. Tähän ei. Mä veikkaan, että semmonen itseään arvostava urakehittäinen muusikko uskaltaa se tehdä sitä, mutta meillä on varaa. Me ollaan reippaita poikia. Me ollaan kannukset ansaittu ja auta ansaita niitä lisää. Tässä on yksi tapa. Onpa tässä yksi vaan hyvä. Pukki on niin helvetin vanha, että se ei näe enää. No. Okei, me lähdetään. Sun piti näyttää mitä tehdä biisi aikaa. Joo, hei, niin tässä lauletaan sillä, että no kukas Hazard? Mä näytän näin, niin te huudatte Pensselisetä. Seuraavaksi lauletaan no vissiin Hazard. Ja mä näytän näin, niin Meisselisetä. Nyt mennään. No vissiin Hazardi, Jussi, Meisselisetä. Oman perseni, nyt hän vetää. Oman perseni, nyt hän vetää. Oman perseni, niin hänet nyt hän vetää. Puree hirveetä viskiä vetää. Hyvä, lähtee. Hanhenne vetää, no ei se vetää. Hanhenne vetää, no ei se vetää. No kukas Hazardi, Pensselisetä. No vissiin Hazardi, Pensselisetä. Oma perseni, nyt hän vetää. Purekivestä viskiä vetää. Hanhemme petää, emme petää. Hanhemme petää, no me emme petää. Vissiin Hazardi, Pensselisetä. Vissiin Hazardi, no Pensselisetä. Kerro vielä. Hanhemme petää, no ei se petää. Hanhemme petää, no emme petää. No vissiin Hazardi, Pensselisetä. Kukas Hazardi, Meisselisetä. Leile, leile. Pari kertaa vielä. Leile. Saa kovan kerran vielä. Leile, saa leile. Yes!
Kyllä. Ihan mahtavaa, että eturivi edes taputti.